No moi, Anna täällä, sun artisti, äänikoutsi ja musaope. Ja tänään on aika suunnata huomiomme filippiiniläiseen laulajatähteen Morissette Amoniin. Lausuinko minä hänen nimensä oikein? Morissettea en ole aiemmin kuunnellut, mutta häntä ilmeisesti verrataan jopa Mariah Careyin. Siinä on isot saappaat täytettäväksi. Hei, kuunnellaan Morissettelta Filippiinien Mariah Careyltä siis tänään Rise Up ja katsotaan mitä hänellä on tarjottavana. You're broken down and tired of living life on a merry-go-round, and you can find a fighter, but I see it in you, so we go work it out. Wish Mountain, 107.5. we can work it out. Mountains. Heti alussa huomaa, kuinka joustavalta hänen äänensä kuulostaa. Oi pojat. Pieniä juoksutuksia siellä täällä. This girl must have some serious vocal agility. I'll rise up, I'll rise like the day, and I'll rise up, I'll rise unafraid, I'll rise up. Fraasien nuotit on kauniisti sidottu toisiinsa. And I'll rise up, I like the waves, I'll rise up, in spite of the ache, I'll rise up, and I'll do it 1,000 times again. For you, for you. Ylänooteissa hänen äänensä on kivan tiivis, eli äänihuulet sulkeutuu, mutta silti volyymi on hyvin hallittu. Great control. For you, for you. The silence isn't quiet. It feels like it's getting hard to breathe. Ah, And I know you feel like dying. And I promise we'll take the world to its feet. Move mountains. We can walk it out. Move mountains. And I'll rise up. Anna mennä. Rise like the day, and I'll rise up. I'll rise unafraid. I'll rise up. Artisteja, joita mulle tulee hänestä mieleen, noista vocal squeaks, mä näytän seuraavan kerran, kun ne tulee vastaan, tulee Pink mieleen. Joistain juoksutuksista vähän tulee semmosia Christina Aguilera-kaikuja. Ja sitten tommosesta rock mix beltistä tulee mieleen vähän Kelly Clarkson. Ihan olisi mielenkiintoista kuunnella, tietää, että onko hän kuunnellut näitä. Joku muu vielä tuli tuossa mieleen, mutta ehkä se tulee kohta mieleen uudestaan, koska nyt sen unohdin. Noissa korkeissa yläpelteissä ilme auttaa tuomaan resonanssia eteen, äänen sijoitus on parempi. Jokainen ääni on niin upeasti tuettu ja this girl is sitting down. What? Istuessa pitää todella tehdä töitä tuen eteen. Yhteys vatsalihaksiin ja lantionpohjalihaksiin on tärkeä. Huisia. And I'll do it 1,000 times again. For you, for you. I love that black choir. Nice. Siellä oli vocal squeak. Beyoncé! Tässä C-osassa tulee etenkin Beyoncé-vipoja. Äänensijoitus. If I were a boy, if I were a boy, boy. Semmonen vibrasta myös. Ootas, mistä se tulisi? And that we have each
each other, and for that we have each other. Oh. We will rise, we will rise, we will rise. Yes, we will. Nice. We will rise, and I'll rise up. I'll rise like the day I'll rise up, in spite of the ache, and I'll do it 1,000 times again. I'll rise up. Oh, I'll rise like the day I'll rise up, virheetön ääntämys. the ache, Lausuu sanat loppuun asti. and I'll do it 1,000 times again. Tekstistä saa hyvin selvää. Oh my goodness. High like the waves, I rise up. It's part of the ache, and I'll do it 1,000 times again. Oh my goodness. Tosta ihan vähän taaksepäin. Ilme. Tästä mä puhuin aikaisemmin. Eli se antaa tuomaan sitä äänen sijoitusta eteen noissa korkeissa belteissä. Se ei jää tonne taakse, vaan yeah! Se tulee tvängillä nasaliudella, tilavalla nasaliudella eteen. And I'll do it 1,000 times again for you, for you, for you, for you. Wish Exclusive on Wish 107.5. We will rise again and again and again. Oh, Morissette. You belting queen. Morissette, amen. She's not only belting queen. This performance was like a roller coaster of different dynamics. Hänen tukensa ja kontrollinsa toimii loistavasti, jopa istuen. Sekä rinta että päääänen vaativimmissakin nuoteissa. Onko Morissette työskennellyt musikaaleissa? Hänen äänensä nimittäin sopisi mun mielestä loistavasti musikaaliteoksiin. Se on niin muuntautuva, niin voimakas, niin värikäs ääni. Lisäksi hän selkeästi kunnioittaa laulun sanomaa, eikä vain tuo itseään ja osaamistaan esille ylilaulamalla ja tekemällä esimerkiksi juoksutuksia yli tarpeen. On todella tärkeää laittaa lyriikka ja viesti edelle, niin tunne välittyy parhaiten. Katsotaan pari kiintoisaa paikkaa sitten. Tietääks muuten joku, että oliko Morissette kipeä tämän esityksen aikaan? Tossa. Näitä oli useampi kohta, mutta ton mä nyt muistin ja sain tosta alusta. Paikoin sisäänhengitys kuulosti vaivalloiselta, mikä mulle olisi merkki siitä, että hän olisi vähän kipeä tässä. Ilma ei liiku ihan vapaasti. Hänen tekniikallaan ei varmasti ole ongelma ottaa happea äänettömästi ja hyvällä tilalla. Kuulostaa siltä, että siellä on jokin tiellä. Mutta ei takerruta siihen sen enempää. Te varmasti osaatte valaista minua tästä asiasta. Mutta puhutaan sitten seuraavaksi näistä. Eli rintaäänestä pääääneen rekisteriraja ulos laulaen. Etenkin tämä klikki hänen laulussaan kuuluu tuossa toisessa fraasissa. Joo. Yleensä ihmiset työstävät sitä kohti laulutreenissä, että sitä ei kuuluisi. Mutta mä tykkään tästä. Mä tykkään, että se klikki or jodel
effect kuuluu ulos välillä. Silloin kun se on harkittu vokaalistinen valinta. Ja tässä selkeästi toinen fraasi on smoothimpi. Ensimmäinen on smoothimpi ja toisessa kuuluu se klikki. Times again for you. Tässä oli smooth. For you. Monipuolistaa sitä tulkintaa. It feels like it's getting hard to breathe. No täällä hän manipuloi vokaalia kivasti. Kuunnellaan tuo feels like it's getting hard to breathe. Fits the theme of her being sick if she's sick. The silence isn't quiet. It feels like it's getting hard to breathe. Feels like, se on tuolla takana, ja breathe tulee eteen. Feels like it's getting hard to breathe. Äänen sijoitus tulee tänne eteen. Ihana herkkä valinta. It Feels like it's getting hard to breathe. And I know you feel. Hyvä resonanssi kuuluu sieltä läpi. Morisette tietää, mitä tekee. No, täällä ootas. Mitäs meitä löytyy? Lähikuvaa, kielen asema, leuka, hartiat. Rise up, arise unafraid, rise up. Siinä on esimerkillistä leuan käyttöä. Ja kieli on hyvä ja rento siellä suussa. Sillä ei ole mitään kuprua, vaan se on enemminkin kovera se kieli. Ja hartiat ei ota turhaa jännitystä. Rise up, arise unafraid, rise up. And I'll do it 1,000 times again. Kaulassa ei näe ylimääräisiä jännitteitä, mikä on sekin oikein hieno juttu. Pointsit siitä. All we need. Okei. Täällä ehkä hänen kipeydestään johtuen, mikäli hän oli kipeä, alussa oli hieman vaaran tunnetta, ei ehkä paras tuki, ja sitten käheydestä johtuvaa ongelmaa voi olla myös. Mutta vibra vapautti tilanteen täydellisesti. Eli hänellä oli suora nuotti, josta hän meni vibraattoon. Ihana valinta, vaikka se ensimmäinen suora nuotti olikin ehkä hieman vaarallisen kuuloinen. All we need. All we need is hope. And through that we have each other. Okei. Hei, eiköhän siinä ollut tarpeeksi pureskeltavaa tälle kertaa. Vinkkaa ihmeessä Morisetelta jotain muuta reagoitavaa. Häntä kuuntelen lisää todella mielelläni. Tule kertomaan myös kommentteihin sun tunnelmia tästä reaktiosta. Ja ehdota toki jotain uusia artistejakin mulle. Muista myös tilata tää kanava. Muista tykätä tästä videosta ja klikata sitä kello-ikonia, et myöhästy mun seuraavan viikon ensi-illasta. Nähdään toivottavasti silloin. Moi moi!